Tänään me vähän eteenpäin. Tästä ei voi tulla mitään muuta kuin hyvää. Niin, mennään vähän volaa tuosta itselleni ja sit mä pistän äänittämään. Ei se mitään. En mäkään näe mitään, mä oon pannut seitä, että mä näen kolmannes persoonasta. Vitu ajo. Sorry for the bumpy ride, man. Wow! Siellä on anti-aire. Mä mennään sitä päin. Ei! Älä vielä, älä räjäytä vielä. Taistelukopteri tossa vielä.